Mäkään hoitaa vielä vähän hommia. Vasemmalta taasen, kaikki mitä haluu saa sen. Eli ota sen vaikka väkisin niin kuin SLT, TST ja MC. Mitä vaan tyhjästä nyhjätään, tyhmänä jääpä toita joka kerta yhtälään. Ja se tietää Oulukin koulutin, kaikki hommat hoitu hoida uuset housutkin. Jos ne edelliset menee märäks, tiedä mitä täällä on viimi härät, häh. Eli kaksi tosarvee, tätä parvee tarttee, kunnella ja alakartee tilaa. Eikä tarvi mikään tilaa, homma toitu joka kerta, sit on paras olla hiljaa. Eli mitä siitä hyssyt, se paska pauttuu niinku joku pyssyt.